Sak nak mik nok hiljen. Saavumme Kongin kankaalle, niin kuin näkyy. Uskaltaako mä tulla? Peltoa. Kellenkin minä lähdin. Siellä on hautausmaa. Näin sovi. Kyllä. Näin sovi. Siinä on tervatunkaan. Sole. Ja vähän bensaa. Koulun sopii ei ole ikinä ostanut olutta humalassa. Harvinainen nähtävyys. Jyrkkä vasta. Kirraa kerran. Ei siitä saa. Siinä on joku kirppari. Kanta henkilökunta ei saa. Saa mennä. Niin kuin taksi on pihassa. Siinä oli kauppa jo enää. Siellä on killinki. Oh, ei tuota voi kuvata. Katsotaan meitä tänne. Mä menen käymään mökillä, kun se menee käymään mökille.